sille vierelle. Niille, jotka on joka päivä. No niin, hola, meikäläisen nimi on Jon Oloksia. Tervetuloa uuden videon pari aiheena on, että nyt olen kotona. Juu. Vihdoin ja viimein olen kotona. En ole yksi suojatie, niin sit sen jälkeen olla pihalla. Joo. Nyt ollaan pihalla. Astuin juuri kotipihalle. Joo. Näin on. Ajatellaan, kohta on popedakeikka. Lähestyin ja... Joo, mä olen sitten tehnyt... ehkä 6 tai 7 videoa. No matkan aikana. Aamulla en ehdi joku 7 video. Hups. No, ei voi mitään, jos voi näkää kuvata video, niin mä sitten kuvaan, kun ei voi liveäkään tehdä, niin onneksi voi kuvata videota. Juu. Joo. Auto tulee, niin mä menin aina vähän syrjimmällä. Ah, se oli tuttu henkilö. Mitä se täällä tekee? Näin teki. No joo. Onko se sitten siirtynyt takaisin tän talon mieheksi? En niin. En niin. Voi olla. Paprikapanno ei saanut mua kiinni. No joo. Mitä se on jo kotona? Mitä se on mahdollista? Täh.
Joo, hän puhuu siis puhelimessa. Ja... Ei, minä käytän takakameralle. Joo. Mutta joo, se on moro. Tilo, jontuloks. YouTubesta se vielä vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.